verran kitkaa tossa vaatteessa. Kypärässä on sentin jääkerros. Markus Möylän lämmittelee välillä. Sormet on jo niin kohmesta, että solmu ei auki tästä. Lappu piti. Nyt ei muuten luistimen, jos olisi 10 metriä kotiin. Tai 10 kilsaa siis. Pistä se pyyhe eteen, niin säilyy tää siveellisyysaste. No niin riittää. Takki ei kastunut, kun reppu kellutti niin paljon. Niin ois pitänyt ehkä vähän enemmän vielä mulahella ja uiskennella. Sitten pitäisi löytää sukat. En nyt oo enää edes varma, että missä kasassa mulla pitää. Niin märät pitäis pitää ihan eri pinossa. Ettei ne ei kastele toisiinsa. Tai kun märät kuivia. Haittaa kuvaajilla olla kylmä. Kuvaajat jäätyy. Tässähän nyt se etu minun puolelle, että se on liikkeessä. Sitten tulee se mielenkiintoinen vaihe. Varat luistimet. Ja nyt hätäpäissä niin jo sotkin kyllä nää kaikki vehkeet. Nää kaikki liepet ja muut. Vähän voidaan tässä kyllä käydä vielä, jos Tero sinulle sopii nuo minun luistimet, niin... Mitäs sä, että... No ei se kyllä varmaan. Nauhat pitäis saada vielä aika tiukalle, jos... 10 kilsaa mennään luistimet. Niin. Öljyn haistumista tää muovi voisi tapahtua tuossa välillä. Nekin luistimet menee helposti jalat nää. Tuossa välillä oli varpat jo tunnottomat, mutta sitten... Näitä just 2 paikkaa sitten perään. Kyllä kun en joo. Kyllä vesiin tuntuu sitten. Mitenkä tässä osaisi tämän? Tässä on aika hurjan tempun tehty. Kyllä siinä on näköjään vettä ollut, kun... Hei, tää on muuten todellinen ongelma nyt. Hyvä tietää, että joku epätärkeä esine pitää olla ensimmäisenä tuossa. Niin. Ekana kyllä laittaa. Kyllä siinä voi mennä. On muuten aika painava reppu. Valmis. Semmosta. Tälle kotiin on minkälainen olo? Mikäs tässä? Ei oo semmonen jääsalo. Vai onko? Ei. On tuossa sen verran liikettä ja kaikkea toimintaa, että ei siinä kylmä tule. Semmosta. Tää oli tämmönen eksperimentti.